Vittulako säkin sen vihellä, saatan kun kuulataan. Mene nyt huutamasta siitä jumalauta. Vittua meneekin varmaan tää vittu. Kiivikereen takarekkaan. Perse. Tuto tää nurha. Mitä vittua mä tota rengasta tonne päin? Mitä saa vittua tossa? Vittu tätä mistään pystyn nostamaan perkele. Siinä se on vittu pohjansa myötä. Tosta urasta mä saan sen jo nostettua, mutta... Tossa on eturengasta, mutta tässä urassa siihen kun takarenkaan saa, niin se rökkuu taas pohjastaessa. Tässä ei mitään muuta kuin tällainen tää hyttysiä. Mutta kyllä menee kaljaa, kun pääsen kotiin.